kaverini, morjes. Hello. Kiva nähdä sua taas täällä, kun on ruvennut tekonurmi vihertämään. Monenneko reenit edes? Neljännet reenit taitaa tulla, eiku viidennet? No ei siinä. Juhannus on mennyt ja rokit on mennyt ja vaikka mitä. Uskoko, että Krokodiles on sarjan piikkipaikalla, kun ollaan tässä vaiheessa kautta? Pakko se omiin jätkinen uskoa, että ei siinä mitään epäselvää ole sitten. Nyt tulee sitten Crusaders vastaan. No, pojat on pistänyt pientä ilmasirkusta meitäkin vastaan ja sitten on pantu vähän siirtosirkusta ja kaiken näköistä. Mitä sä odotat? Kyllä, sieltä kova joukko tulee vastaan ja voiton haluaa varmasti löytyä. Täysiä pitää pelata niitä vastaan ja vetää niin otti oma peli kunnolla, ettei ruveta lepsuilemaan mihinä vaiheessa. Joo, tilastot näyttää, että alkukaudesta näytti ensin siltä, että ei tässä tule yhtään mitään tilastojen valossa, vaikka kentällä voitettiin kaikki. Nyt näyttää tilastokin jo aika kivalta. Mitä sä tuot lisää Krokodilesin pelaamiseen? Vaihtopelaaja. Ei se ole hyvä, että päästään kierrättämään ja tehdään kaikki, mitä valmentaja tarvii ja sen mukaan mennään. All right. Ei mitään, kiitoksia. Me venyttelemään. Yes, kiitos.